Hyvää päivää arvon nyrkkeilyyleisöä ja tervetuloa jälleen Ringside-studion pariin. Studiossa tuttuun tapaan Saku Silt ja nyrkkeilyasiantuntija Pekka Mäki. Tervetuloa, Pekka. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Ja viime viikonloppuna nähtiin kova kamppailu. Nyt oli tämä hyvin odotettu Vasily Lomachenko ja Jorge Linaresin kohtaaminen. Ja Vasily Lomachenko riisti VBA-liiton kevyen sarjan mestaruuden teknisellä tyrmäyksellä 10. erässä. Mitä sanot, oliko tämä ottelu yhtä kova kuin mitä etukäteen haaveiltiin? No kyllä, ehdottomasti. Et kyllä mun mielestä niin nyt ennakko kaikki nämä niin kuin ennakkoasetelmat siitä, että nämä vedonlyöntiasetelmat niin ja sehän lähti ihan niin kuin vedonlyönti mielessä niin alta vastaajana Linaresotteluun ja kuitenkin pisti kampoi ihan miehekkäästi siinä ja käytti Lomachenkoa lattiassakin ja tota noin niin, mut että Lomachenko on taas semmoinen mahtava, kova lyöntiratio, osumatarkkuus, liike. Se oli vaan yksinkertaisesti liikaa Linaresille. Kyllä siinä hänelläkin ne hetkensä oli ja varsinkin se Lomachenkon lattiaskäynnin jälkeen, niin se otti vähän rauhallisemmin ja ei ollut niin hirveä innokkaasti menossa sinne. Et kyllä se mutta mahtava suoritus sit ja lopetus siitä Lomachenkolta niin maksaiskulla. Peli oli selvä. Siinä Linares vähän protestoi sitä, että tuomari pani vähän liian aikaisin poikki, mutta kyllä se ihan selkeästi näytti, että ei se ollut siellä heti niin kuin hands up ja niin kuin sanomassa, että mä voin niin kuin jatkaa tästä. Että vähän ehkä turhaa, mutta se oli hieno huomata, että kovan kamppailun jälkeen niin molemmat miehet osoitti toisilleen niin kuin kunnioitusta ja kehu toisia. Ja Lomachenko otti lattiaskäynnin hyvänä opetuksena ja arvosti sitä Linaresta ja päinvastoin. Ja Linares toivoikin, että Lomachenko antaisi hänelle vielä uusintaottelun. Ja varmaan ehkä nähdäänkin sellainen. Että kuka tietää, mutta upea matsi, kaksi kovaa kaveria ja Lomachenko jatkaa vaan niin kuin kulkua niin kuin eteenpäin. On Lomachenkolla nyt kyllä ihan valtava myötätuuli, että hän just nyt vaikuttaa pysäyttämättömältä. Se on oikeastaan vähän kuvaavaa, että miten ihmisillä on, niin tämmöinen, että yleisöllä on suuret odotukset hänen suhteen, kun tämmöinen kaveri, jolla on puolet matseja siitä, mitä mestarilla oli lähteä haastamaan, ja ne oli kuitenkin noin rajusti edellä sitten vedonlyöntikertoimissa. Ja kyllähän se siis minun silmään näytti kyllä, että Linaresilla oli ehdottomasti hetkeissä, minkä tämä lattialyöntikin osoitti, mutta kyllä se aika monessa erässä näytti, että siinä Lomachenko yksinkertaisesti vaan pikkuhiljaa murensi mestaria. Ollaanko nyt pikkuhiljaa, onko Lomachenko nyt tosiaan nyt melkein pysäyttämätön? Että ollaanko nyt pikkuhiljaa siirtymässä semmoiseen niin kuin Lomachenkon aikakauteen? Että onko se niin kova kaveri? Onkohan tämmöinen uusi dominoiva nyrkkeilijä samalla tavalla kuin vaikka Mike Tyson oli aikanaan, tai Muhammad Ali oli aikanaan, tai Floyd Mayweather oli aikanaan? No ehkä joo. Että tietysti näilläkin tulee, nämä pienemmistä sarjoista tulevilla jätkillä, niin tulee aina sitten kuitenkin se koko vastaan. Ja niin mun mielestä niin kuin mä uskoisin näin, että nyt pitää muistaa, kun sä sanoit, että puhuit, että Linares on kokeneempi, mutta pitää muistaa, että Lomachenko on kuitenkin vankka amatööriura. Se on niin kuin 400, yli 400 amatööriottelua. Niin kyllä se on, niin kuin, on ammattilainen jo omalla tavallaan. Tietysti vähän eri lajissa, mutta et kyllä se nyt on osoittanut, että ne, niin kuin ne hyvät niin kuin perustaidot, jotka se on niin kuin uransa aikana saanut, niin kyllä ne sit kantaa hedelmää tuolla ylempänäkin. Mutta tuosta aikakaudesta, kun sanoit, niin ehkä joo. Siellä on kuitenkin kevyessä sarjassakin vielä niin kuin paljon kovia kavereita. Siellä on niin kuin Easteria ja Karsiaa, ja kyllä siinä niin kuin riittää Lomachenkolle aika paljon. Ehkä mielelläni näkisin niin kuin Karsia Lomachenko-ottelun, koska Karsian lyöntivoimasta on niin kuin paljon puhuttu, että se on niin kuin, ja se on aika kliinisen simppeli nyrkkeilijä silleen, mutta tehokas ja vahva. Ja tietysti siellä on myös meidän Suomen Edi Statlikin mukana, että eikä näin niin kuin
ottelut on otteluita ja ne otellaan aina eri tavalla ja mun mielestä niin kuin, kuka tietää, jos ottelu olisi jatkunut eteenpäin oikein 2 erää jäljellä, mutta ehkä Linares on lähtenyt ajattelemaankin silleen, että se niin kuin antaa vähän ehkä Lomachenko kuluttaa itteensä tuossa ja tulla vahvasti lopussa. Se jäi näkemättä, saa nähdä, mutta kyllä se aika lailla riisui sen siinä ottelussa, niin kuin sanoit. Mutta se aikakausi, niin siihen vielä, niin siihen pitää olla vielä niin kuin, niin kuin vielä isompia nimiä kaadettavissa. Että kyllä se, niin kuin jos katsoo niin kuin ennen tätä ottelua, niin nimistä siellä on kuitenkin niin Ricondeur, joka oli kuitenkin niin kuin 2 sarjaa pienempi. Ja niin lopetti kulmaa. Ei antanut niin kuin kunnon haastetta siinä. Et kyllä se semmoista niin kuin aika selkeitä. Totta kai kaveri on niin hyvä, se turhauttaa, eliminoi vastustajaa, jokaisella on vyöhykkeellä, niin sitten se näyttääkin helpolta. Mutta niin kuin tämä lattiaskäynti niin osoitti taas sen, että ei se kuitenkaan, niin kuin, sä et niin kuin ihan harppaile vaan sinne ylös sitten, niin kuin, että jos ei sulla ole niin kuin tarpeeksi itsellä sitä lyöntivoimaa. Et sehän Lomachenkolta vähän puuttuu semmoinen, se on pakiaomainen nyrkkeilijä, joka pakiaoka ei ollut mikään semmoinen knockout-artisti. Vaan se perustui siihen kumulatiiviseen iskukertymään, että kaverit pehmenee pikkuhiljaa ja sitten se on yksi isku, joka lopettaa, mutta se ei niinku silkalla lyöntivoimalla niitä tehnyt, niin kuin ei Lomachenkokaan, että se perustuu siihen systemaattiseen tekemiseen ja kaverin väsyttämiseen. Jos jokaiselle hevoselle tunnetusti löytyy se kengittäjä, tai ainakin pitäisi löytyä teoriassa, mutta siis tällä hetkellä kun vaan sitten, tai joka aikakaudella tuntuu olevan sitten se yksi kaveri, jolle ei sitten löydykään, niin kuin Floyd Mayweather oli aikanaan, niin kenet sä sitten näkisit nykypäivänä tällä hetkellä, että kuka nyt voisi sitten olla Lomachenkon kengittäjä, keneltä voisi löytyä aseet sitten hänen pysäyttämiseen? Mä uskon, että tuolla niin kuin kevyttä sarjaa, jos katsotaan, niin siellä on karsia ja sit mä en edes viitti alkaa puhumaan vielä mistään ylemmästä kevyestä sarjasta, alemmasta välisarjasta. Eli jostain 63,6 kilosista kavereista. Ne on jo paljon isompia. Mä näen, että sillä on niinku vielä niinku hirveä matka sinne. En sano, etteikö voisi tulla siihen, mutta että Lomachenko ei ole mikään, se näytti tuossa jo, että mä luulen, että tässä kevyessä sarjassa tulee niinku sen raja vastaan. Sitten kun mennään sinne niinku 63,5 kilosiin, niin sitten siellä on niinku ne kaverit jo niin isoja, että siellä on vaikka ketään. Et mä lähtisin nyt ihan lähitulevaisuudessa maalaamaan vaan näitä kevyt sarjalaisia, ennen kuin, koska pitää muistaa, mistä se on tullut jo. Ja se, että Pacquiao on tehnyt niitä ihmeitä, mutta ei se niin helppo ole. Niin, no tosiaan nyt tässä yhtenä vaihtoehtona heitettiin ilmaan tämän Linares-ottelun jälkeen, että Pacquiao olisi kiinnostunut kohtaamaan Lomachenkoa. Ja tästä nyt kyllä tässä vaiheessa nyt maailmaa tulee kyllä ensimmäisenä mieleen 10 vuoden takana ottelu, jossa nuori nälkäinen Manny Pacquiao sitten pisti ikääntyneen Oscar De La Hoyan ja löi suurin piirtein eläkkeelle, mutta nyt vähän vaikuttaa siltä, että olisi roolit toisinpäin. Olisiko Pacquiaolla tässä vaiheessa enää mitä sanoisin jo? Onhan siellä tietysti niin kuin aina on nyrkkeiluottelussa mahdollisuudet. Et varmaan mieletön iskujuhla tulisi siitä. Tunnetusti Pacquiao lyö paljon ja se kaksi samantyylistä ottelijaa, aktiivisia liikkuja, liikkuu kuin herhiläiset koko ajan, ei ole yhtään tuossa suoran linjalla. Niin mielenkiintoinen matsi, mutta ja tietysti niin kuin Pacquiaokin varmaan niin kuin haluaa vielä niin kuin rahan perässä mennä. Et jos tämä on nyt niin kuin se top dogi, tämä Lomachenko, niin kaikkihan himoitsee sitä ottelua. Ja kaikki lähtee voittamaan, niin kuin pitääkin. Ja mutta kyllä mä luulen, että Pacquiaon juna on jo mennyt. Ja tosiaan, niin kuin nyt vähän jo mainitsitkin, niin tämä samassa sarjassa edes Statlikin nyrkkeilee, niin otitko sä itse jo kovasti muistiinpanoja tässä Linares-ottelussa ihan vastaisuuden varalle?
No kyllä mä oon koko ajan tietysti seurannut tätä kaveria, ettei se ollut nyt tää ollut mikään, että tulee seurattua aika lailla laajasti niin kuin määrättyjä sarjoja, tietysti aina niin kuin ihan pienempien sarjojen kavereita ei niin paljon, mutta pitäisi kyllä katsoa niistä, ne on monesti niin kuin paljon parempia otteluita siellä alempana, että kun näette isojen mörssäreitä, nyhmääminen, mutta mut joo, kyllä se niin kuin, kyllähän siellä on tietysti niin kuin katsottu se, ja niin kuin sanottu tuossa aikaisemmin, niin tämmöiset niin kuin se liike, osumatarkkuus, iskuratio, mitkä tekee sen, että et ihan melkein täydellinen paketti, mutta että sitä pitää vaan lyödä. Haluatko yhtään raottaa sitä semmoista ajatusta, että jos niin kun pitäisi suunnitella taktiikka Lomachenkoa vastaan, niin mistä kohtaa sä lähtisit täydellistä pakettia purkamaan? No kyllä se niin kun kysymys taas tässä tulee siitä, että se Lomachenko, niin se haaste siinä, että kyllä se pitää siellä niin kuin jabin päässä. Ja niin kuin jos katsoo Lomachenkon niin kuin amatöörimatsejakin, niin kyllä siellä on semmoisia kavereita, jotka on, hänkin on hävisi tosi vähän amatöörinä, mutta siellä on aika paljon kuitenkin semmoisia vähän kyseenalaisiakin voittoja. Ja niistä yleensä löytyy se blueprintti, että sen mä ainakin uskoisin, että Lomachenkoa vastaan otellen pitää valmistautua lyömään paljon. Ja lyömään paljon niin kuin suoria, jotka pitää sen niin kuin siellä sen niin kuin pois hänen semmoiselta mukavuusalueelta, joka tai semmoiselta, missä hän on vaarallinen, eli siinä puolietäisyydellä. Ja ja se on ehkä semmoinen, niin kuin missä nyt Linares epäonnistui tuossa ottelussa, että se niin kuin kuitenkin meni vähän niin kuin kuoreensa, eikä antanut, niin kuin, eikä ruvennut niin kuin tykittää molemmilla aseillaan sinne. Et se olisi ollut se, niin kuin se siellä tuli hetkittäin semmoisia spurtteja, mutta sitten se niin kuin peissasi sen silleen, että keräsi vähän. Ja ehkä sieltä tulee niinku just se niinku valmistautumisen salaisuus. Et siellä on niinku, siellä niinku oikeasti niinku valmistaudutaan tekemään niinku 12 kovaa erää duunia. Siellä ei ole niinku kevyempiä. Ja se ei tule ihan hetkessä, ne tulee vuosien treenaamisen myötä. Ja kyllähän Pakiauki oli niinku ihan mieletön iskukone, että kun katsoo jotain niinku, kompuboksia. Lukemia ja mitä on niin kuin drone ja landed, niin sieltä voi löytyä niin kuin aika mielenkiintoisia lukuja. Et ehkä sen, että siinä niin kuin sitä pitää lyödä. Ei nyrkkeilijä rauhoitu niin kuin tulemasta tämmöinen aggressiivinen nyrkkeilijä sillä, että sä yrität ottaa askeleita. Se pitää iskuilla pysäyttää. Ja nyt tuossa viime viikonloppuna, kun koko nyrkkeilymaailman katseet oli kääntynyt tähän Linares-Lomachenko-otteluun, niin oteltiin toinenkin mielenkiintoinen ottelu, minkä sä itse nostit tässä juuri esille, kun Jaime Munguia voitti teknisellä tyrmäyksellä Saddam Aliin WBO:n alemman keskisarjan kuninkuusottelussa. Ja tämä vaikuttaakin hurjalta ajalta tämä Munguia, kun 29 voittoista 25 tullut ennen täyttää aikaa. Siinä on vissiin kovakätinen kaveri. Joo, kyllä. Ja ulottuva kaveri tuohon sarjaan, tuohon alempaan keskisarjaan. Ja aika murhaavaa jälkeä tehnyt. Ja kyllä saattaa olla, että sieltä on tämmöinen niinku uusi meksikolainen uhka nousemassa. Ihan niinku vaikka kui ylöskin vielä, että kaverilla on varaa kasvaa vielä sinne keskisarjaan. Ja ketä sieltä löytyykään. Sieltä löytyy niin kuin Caneloa ja Golovkinia ja muuta. Että kannattaa niin kuin nimi laittaa mieleen. Kyllä ihan varmasti, että varmaan kaverista tullaan kuulemaan vielä. Joo, että tämä sitten BBO-mestaruus oli vasta alkusoittoa sille, mitä se on. Mä uskoisin näin, että se on aika upea kaveri. Onko?
Ja sitten jos käännään katseen tulevaisuuteen menneisyydestä, niin Lahden toukokuisessa nyrkkeilyssä on tapahtunut vähän jotakin muutoksia. Dimitri Falttin ja Veli-Pekka Mattin on odotettu toinen kohtaaminen, on valitettavasti peruuntunut loukkaantumisten vuoksi. Voitko tästä hieman kertoa lisää, mitä on tapahtunut? Joo, mä en sen enempää ole kuullut Markus Lammilta muuta kuin, että Mattila on tosiaan niin kuin loukkaantunut ja ottelu ei käydä siinä. Ja nyt sitten Timille on suunniteltu, että olisi Mattias Eklundia vastaan ottelu. Ja valitettavasti kyllä, niin nyt Timikin on loukkaantunut. Timi ei pysty... se on saanut lääkäriltä paperin, jossa niin en sen enempää hänen loukkaantumisen tasoonsa niin kuin lähes silleen julkisesti sanomaan muuta kuin, että sillä on edessä semmoinen niin kuin 2-3 viikon sparritauko ja se menee just tämän otteluajan yli. Timi olisi mielellään lähtenyt haastamaan Eklundia ja nyt valitettavasti joudutaan sit siitä niin kuin vetäytymään, koska ei pidä ottaa niin kuin terveyden takia niin kuin sen suurempia riskejä. Mutta Dimilläkin oli harjoittelussa tullut joku vamma. Joo, sparrivamma ja se oli niin kuin harmittaa siinä mielessä, että kun hän on harjoitellut erittäin hyvin ja ollut niin kuin, tosiaan niin kuin valmis ottelemaan. Mutta tällaista nyrkkeily on, että välillä niin kuin sattuu ja tapahtuu silloin, kun tehdään kovaa asioita ja se kuuluu siihen lajiin ja sitten mutta että sairaana, jos ei ole terve, niin ei voi otella. Nyt katsotaan uudestaan tuossa syssymällä kenties. Kyllä. Ja sitten kun katsotaan muita tulevia viikkoja otteluita, niin suomalaisellekin tuttu Denis Shafikov ottelee 6. kesäkuuta Yhdysvallassa. Hänen vastustajansa on Hector Ruber Ambrit Suarez. Ja Shafikovilla on nyt takanaan 2 tappiota, joista toisen hän kärsi viime vuonna MM-ottelussa Robert Easter Juniorin vastaan. Niin minkälaisena sä näet Shafikovin nykytilanteen? Hänet tunnettiin silloin, kun hän otteli Suomessa, niin hän oli kyllä vaikuttava nyrkkeilijä. Oli monipuolinen, oli kovalyöntinen, oli kovakuntoinen. Ja pääsi ihan tuonne MM-tasolle saakka, että pääsi haastamaan maailmanmestareita. Mutta vielä ei ole kuitenkaan sitä kruunua tullut päähän. Joo, ei. Denisin tunnen erittäin hyvin tapauksen ja mun mielestä silloin kun se alkoi ottelemaan täällä Suomessa, silloin oli joku 11 matsia ja me saatiin täällä niin kuin Denis vietyä sinne Euroopan mestaruuteen ja tehtyä siitä Euroopan mestaria. Hän puolustikin sitä joitakin kertoja ja sitten sillä kuitenkin jo ennen EM-ottelua niin Denisiltä meni kun se on vasuri, niin vasemman jalan akillesjänne meni poikki. Ja jalka leikattiin ja jalka onnistui leikkaus, mutta sitten se kuitenkin meni taas se akillesjänne osittain niin kuin repesi. Niin sillä seurauksella niin sen Shafikovin ottelutyyli muuttui aika radikaalisti. Se oli silloin ennen tätä vammaa. Niin Shafikov oli semmoinen aktiivinen sivuttaisliikkuja, vähän Lomachenko-mainen, se vaihtoi nopeasti, sillä oli kimmosat jalat se oli vähän pakioomainen nyrkkeilijä, semmoinen niin kuin oikea ilmestys ja sitä oli miellyttävä katsoa, mutta sen jälkeen, sen vamman jälkeen, niin valitettavasti sen ei pystynyt sitten enää niin kuin, ihan selkeästi oli huomattavissa, että se liike häipyi. Ja sitten sen niinku takimaisen käden lyöminen tuli, niinku, se ei pysty enää niinku nostamaan sitä kantapäätään siellä takajalalla niinku kunnolla ponnistamaan, niinku, tuottaa voimaa sinne niinku päkielle ja roteerata lantiota eteen. Niin se heikentyi huomattavasti ja mun mielestä se näkyy paljon sen nyrkkeilyssä, sen vammaan seurauksena, niin hänen nyrkkeilystä lähti rakentumaan semmoinen vähän suoralla linjalla. Nyrkkeilemä, pikkusen väistelevä ja vähän semmoinen niin kuin kovaa työmoraalia ja semmoista niin kuin liian suoraviivaista ottelua noudattava nyrkkeilijä ja se rupesi ottaa aika paljon iskuja vastaan ja
ottaa edelleenkin, se on kova kaveri, mutta se ei ole sama Safikov, mitä se joskus oli. Mm. Ja se on kuitenkin niin kuin osittain invalidina päässyt ottelemaan ja kokeilemaan niin kuin kaksi kertaa niin kuin haastamaan niin kuin maailmanmestaruudesta. Ja en tiedä, saako enää uutta mahdollisuutta. Ja vielä mitä on kuullut, että edellinen ottelu, josta tuli niin kuin myös tappio, niin se oteltiin niin kuin Superfetterissä, eli sarjaa vielä alempana. Ja mun mielestä niin kuin se Safikovin suunta, niin se olisi voinut sillä pienuudella tehdä niin kuin enemmän tuhoa niin kuin jopa siinä niin kuin alemmassa välisarjassa, eli 6-3 puolosissa, missä se voitti Euroopan mestaruuden. Se oli silloin terve, ja nyt se on niin kuin vähän riuduttanut itteensä sinne alas. En tiedä, käydäänkö tämä ottelu missä sovituissa painoissa, mutta ehkä se kevyt sarja olisi niin kuin hänen sarjansa. Ja mutta se, sillä on niin kuin oma kova historiansa, ja, mutta se on mennyt nyt pari askelta taakse, niin nyt se pitää ottaa taas pari askelta eteenpäin. Tietysti siellä niin kuin hyvä valmentaja hoteissa, Golovkinin valmentajan hoteissa kaveri treenailee paljon Big Bearilla, ja saa nähdä. Toivon mukaan onnistuu, ja kuka tietää, vaikka siellä joskus ottelisi sitten Eddie Statlin vastapäätä. Ja vielä viimeiseksi voitaisiin katsoa tuota vähän kauemmas eteenpäin vielä, kun seuraavan nyrkkeilykansaa laajemmin puhuttava ottelu lienee 9. kesäkuuta nähtävä välisarjan kamppailu, jossa Jeff Horn tavoittelee Terence Crawfordin halussaan pitämään WBC-liiton vyötä. Ja millaisena sä näet ennakkoasetelmat tähän matsiin? Et Jeff Horn voitti Pacquiaon, ja se on nyt hänen niin kuin varmaan se suurin meriittinsä, ja Terence Crawford sitten taitaa olla enemmän primissaan kyllä kuin mitä on meni Pacquiaon. Joo, kyllä se näin on. Että kyllä mä laittaisin tuossa rahani Crawfordin puoleen. Tätä ottelukin on tehty kuin nälkäpäivää, ja siellä on Hornin taustajoukot valitellut, että ne on menettänyt niin paljon rahaa, kun tämä on niin kuin keinotekoisesti venyttänyt Crawfordin porukka matsiin eteenpäin. Ja se on osa sitä taktista ja henkistä peliä, mutta että kyllä niin kuin Horn on vaikea vastustaja kyllä kenelle tahansa, mutta tässä niin kuin mennään jo sille tasolle, että mä en usko, että tuossa ei niin kuin epäilyksiä jää, että kuka sen vie. Selvä. Siinä olikin tämänkertaiset aiheet käsiteltynä aika pitkälti lävitte. Kiitämme jälleen yleisöä seurasta ja palaamme tässä myöhemmin asiaan. Ei muuta kuin erittäin hyvää päivää jatkoa itse kullekin, ja kiitoksia Pekalle jälleen. Kiitos. Ei tullut nyt mitään kahvivetoja. Ei tullut muuten. Vedettäisikö me mistään? Eikö nyt oikein mitään mistä lyökkää? Kyllä tuosta voisi niin kuin erästä sanoa, tuosta Horn ja Crawford. Mä sanoin 6. Tai Crawfordille. No kun sä oot tarjonnut mulle niin paljon näitä kahveja, niin mä sanoin, että Horn tekee niin kuin yhden upset of the year. Okay. Ja se vetää Crawfordin ulos erässä 9. Oho, no niin, katsotaan miten käy. Tätä jäämme jännityksellä seuraamaan. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille, ja näkemiin.